Terve. Onpa tuolla läski nyt täällä sydänosastolla ja on taas ruoka-aika. Täällä on kulhossa taas salaattia. Ja sitten lautasella on täällä jotain kaalijauhelihaa paistosta ja lisää rehuja. No, kokeillaanpas kaalipaistosta. Tää vähän blowjobia antaa, ettei ihen pala. No, tämä paha. Pahalle. Otetaan rehua. No, kyllä kalle voit antaa 3,5/5. Ei ollenkaan yökyttävää. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan pieni mehu. Oi. Tikipä se höpö. Noin. Hyvät päivänjatkot kaikille vaan. Se on morjes.